ja näin ensimmäinen lähtölipulla Petra Nurmion radalla ja 7,5 kierrosta on Rinteen Marko. Ja naisten maanjohtajalla takasuojalla kierrosta on Ukko Hajala. Ja Petralla on jo viimeinen kierros menossa. Se sitä Antilma valmistautuu lähtöön. Ja Silja näyttää onkin täällä valmiina. Ja lähtöön on tästä etusuoralta. Ja se Silja on oman kiinnipitäjä siellä sitten. Cecilia jälkeen Anna Reukainen.
hiljalle, etenee tässä aurinkoisessa kesäaamussa. En sano lepposasti, vaan kyllä ihan tästä täysillä ajetaan. Rannarokkainen onkin siellä jo valmiina, seuraava. Ja hänestä päättävän valmentajan isä on tuolla eteläpartiossa. Rannarokkaisen jälkeen on Heidi Salovaara, Hyvinkään pyöräilijä. Ja hänen jälkeensä sitten Heidi Onger, IK32. Ja Olli Heikuninen soitti Cecilialla viimeisen kerran merkiksi kelloa. Ja näin kun Cecilia tästä menee ohi, niin Anna Rokkainen voi jo sitten tulla tänne valmistautumaan tänne lähtöviivalle. Ja näin lähtö siinä vaan rankaan. Ja näin lähtö tapahtui. Ja Cecilia kilpailijoi tällä hetkellä parhaana ja 4:38.40. Eli noin 3 sekuntia paremmin kuin Peetta. Sitten katsotaan mikä ajalla ja Anna ja hänen jälkeensä Heini. Heini onkin jotain siellä paikalla lämmittelemässä. Eli tuonne 4 minuuttia, niin sitten. Thank you.
kokkakeuvon matriin aikaa jo ja hyvinkään pöydällinen välit olikin jo tuossa potentilla tuossa, niin Heini Samopaara on seuraava starttaaja. Ja näin. Jotko lippuherrat ja heille lähti kiertämään 7.5. Ja Anna meni tällä ajalla 4.40 30.30. Eli Sesimi ja Antilan aikaa tällä hetkellä parat 4.38.40. Ja Petralla 4.41.89. Ja nyt sitten Heini tavoittelee neljäntenä kilpailijana tässä alle 5 minuutin aikaa ja todennäköisesti se myöskin pystyy ajamaan. Heinin jälkeen on sitten Heidi Onger. Ja näin Heiville viimeinen kierros. Ja Heini sitten valmistautuu lähtemään välittömästi. Ja Heini onkin tässä portilla jo valmiina. Ja näin Heini viimeinen kierros menee vielä hyvin. Thank you.
Ja näin on neljä ajajaa ajanutelijalla naisten sarjassa puolivälissä. Ja näin, Heidi lähti ajamaan 7,5 kierrosta. Nyt mentiin jo sitten lujaa tuossa Heidin ajossa. Heidin loppuaika 4.22.82. Eli selkeästi johtoon lähes 20 sekunnin erolla Cecilian. Mutta nyt sitten on Heidi Ongerin radalla ja sitten katsotaan, miten hänen ajansa menee. Heidin jälkeen on vielä 3 ajajaa, Elisa Turmentti ja Petsaari ja Sarasen Raana. Ja noin 20 minuutin kuluttua on naisten sarja. Sitten sulla on mittari, joo. Ja siinä tarkistetaan vielä joko Pika Vinen tai vielä Pekka Reponen ensimmäinen. Pika Vinen on ensimmäinen mette, starttaja noin 20 minuutin kuluttua. Ja sitten on Ville Pekka Reposta, Lauri Harjua, Pauli Putkonen, Juhani Vietala, Janne Nurminen, Diski Kanerva ja Tilasi Moa. Ja miehillä on 4 kilometriä ja lähtö ja maali tässä etusuoralla punaisella viivalla. Ja Heidin ajo rupeaa olemaan tässä loppupuolella. Ja Elisa näyttää olevan siellä valmiina. Ja Savun turvallinen mantere on ollut siellä huoltajana. Koetaan nyt sitten Elisan pyöjää. Kello se Heidille viimeinen kierros. Heidin aika pitää. 4 minuuttia tuli täyteen. Ja Heidi meni toiseksi, epävirallinen aika noin 4.27. Ja näin
kuntatalonki keskitalonki peukula järjestelmän pantin kellon käyntiin ja Elisan ajo käynnistyi. Ja Kiia on sitten noin 4 minuutin kuluttaa seuraavan ajan. Heidin aika oli monen taviralainen Heikki sekunnilla 4:26.76. Thank you.
Ja hän on pensapella viimeinen kierros, Sara Perala, seuraavana lähtöviivalle ja sitten menee noin 4 minuuttia, niin sitten on miesten ensimmäinen Mika Vileen. Onko Mika Vileen jo täällä paikalla onnittelemassa? Ja sitten on Reponen, on Mika Anto, näköjään paikalla, sitten oli Reponen täällä paikalla ja sitten on Harri paikalla. Ja kaikkihan täällä on 8 ajalla paikalla, hyvä. Ja näin, Sara Perala lähtöviivalle. Ja näin, Sara Perala. Tosiaan hetken kuluttua otan tätä Pia Pensaaren kokkuja, niin voimme sitten lähteä seuraamaan, että miten tässä käy. Pia Pensari ajoi erittäin hyvän ajan tällä hetkellä johtoaika 4.07.21 eli yli 8 sekuntia nopeammin kuin Elisa. Thank you.
eteneen hyvää vahtia. Kannustustakin tulee ja takatoimella kello soi. 3,5 minuuttia tulee täyteen. Kiireinen aukotus vaan, mutta nyt kello soi 3,36 oli tuossa. Tuossa kohdalla aika ja tästä nyt tullaan sitten vielä avottaa vahtiin. Vahtia, vahtia. Ja Mikael Lenni näyttää, että ollaan olevankin valmiina ja kiinni pitää sitten siihen lähtöviivaan. Ja menee hetken aikaa, kun porukat tulee takasuorasta. Ja alle 40 mentiin tällä kertaa epävirallisesti, johonkin 4.09, 4.08.